Euroopan mestaruushallikilpailussa Apeldoornissa. Päätöspäivä käyntiin tästä näin ja siinä ykkösradalle Saga Vanninen asettuu hetken kuluttua. Vuosi sitten eliettömästi Saga otteli upean päivän, oli maailmanmestaruushallikilpailujen hopeamitalisti. Kesän kisoissa sitten vähän oli vaikeampaa, mutta nyt tähtäin on asetettu Los Angelesiin sinne reilu 3,5 vuoden päähän. Vieressä Louise Carlsson. Carlsson oli mukana tuolla Tallinnassa myöskin 4300 pistettä siellä. Rooman kympin. Sandrina Sprengel tässä näin. 20-vuotias saksalainen. Beatrice Juskeviciute Liettuasta oli myöskin Roomassa mukana. Hän on kova veniä tässä avauslajissa 8.14. Louise Carlssonin kanssa ehdottomasti kovimmat. Celia Perron, ranskalainen 27-vuotias siinä niin. Katie O'Connor tässä näin. Jo mainittu irlantilaisottelija, maan ennätysnainen. Marie Kesseling. Hänellä tuo tämän kauden paras 8.37, ennätys 8.30. Kerrotaan nämä, kun tuossa edellisessä vedossa oli kovassa ennätysvauhdissa heti hollantilaista. Sveva Gervini oli viime vuonna 4. MM-hallissa Sagan ottaessa hopeamita. Varma ottelija myös italialainen. Hyvin tasainen rintama naisia tässä. Tässä ei oikeastaan ketään ole aivan ylitse muiden, mutta todellakin Carlsson siellä Sagan vieressä. Ja uudemman kerran kohti telineitä ja muistutus siitä, että tässä laissahan jos joku vilpin vaikka ottaisi, niin ensimmäisellä kerralla ei vielä ketään kilpailusta suljeta pois. Ottelussa ollaan sen verran armeliaampia. Vanninen, Carlsson, Sprengler, Juskeviciute, Perron, O'Connor, Esselink, Gervini. Set. Ja näin on avauslaji lähtenyt Saga Vanniselta käyntiin siellä ykkösradalla. Toivotaan ehjää menoa. Menee hyvin Carlssonin vierellä siinä ja tietää varmasti, jos pystyy aittimaan, että hyvä sieltä tulee. Sieltähän tulee huippuveto. Saga Vanninen aloittaa tämän Euroopan mestaruusurakan aivan loistavalla vedolla. Oma ennätys tulee kyllä tässä kirjattua heti kärkeen ja näin Vanninen pitää pään kylmänä. 8.18 Juskeviciutelle, kuten tiedettiin, hän on kova menijä tässä. Mutta Vanninen 8.19. Hän kaivoi varastosta ne, mitä sinne oli jemmattu. Huippuveto tähän herkkään starttiin. Erinomaisen hieno aamun rykäisy siihen ja ottelija puolimainen toinen yritys. Ensimmäinen yritys oli hyvä, toinen 181. Saga Vanninen ja menee yli. 2 lajia, 2 ennätystä. Aivan kerta kaikkiaan hieno startti tähän otteluun. Ja kun mietitään molemmissa lajissa ennätys, ja se ennätys on se hurja Suomen ennätys siellä pisteellä, niin Saga Vanninen tulessa ja toihan meni vielä kirkkaasti. Kyllä on reenit siellä niin Lasnamäen kuin Ydinkeskustan halleissa purru. Viimeisen työnnön Saga Vanninen edellisellä 15.26. Nyt toivotaan, että sieltä tulisi oikein kunnon siivu vielä tähän 3. kierrokselle. Ja Saga Vanninen sieltä lähettää kuulan ilmoille ja lähettää sen kyllä pitkälle. Loistavasti Saga Vanninen jatkaa edelleenkin 3. lajia. Aika lailla siinä saakalaismaisittain viilipyttymäisesti itse suhtautuu tähän. Mutta 15.56 tähän väliin Saga Vanniselle kuulan työnnössä. Ja tämä on tietysti arvokisa mittapuullakin hänen komein kuulakaarensa, joten no niin, sieltä sitten Antari on nyt hakemassa ensimmäistä aikuisten arvokisakultamitaliaan. Saga Vanninen, Suomi 6.18 pohjilla ja tästä lähtee toinen hyppy, jota varmasti siellä myös kilpakumppanit jännityksellä seuraavat. Ja Vanninen tulee hyvän hypyn tässä, mutta minkä värinen laikka sieltä nousee? Taitaa olla vihreä. Se on vihreä. Onko vihreä? On vihreä. On vihreä.
Onko? On. Usko. Näin se näyttää grafiikka. Ja sehän tarkoittaa sitä, että Vanninen vastaa huutoon, on tekemässä jälleen upeaa suoritusta myös pituuspaikalla. 6.52! 6.52! Saaka Vanninen henkilökohtainen ennätys siihen paikkaan sitä, kun tarvitaan. Aivan käsittämätön nainen tässä meillä. Pitää nyt pysyä, siinä nähdään nämä kilpakumppanit. O'Connor jahtaa pronssia. Ja O'Connorilla pronssipaikalle 2,3 sekuntia hänen pitäisi. Britti O'Dowda voittaa 2,3 sekunnilla yltääkseen pronssille. Saaka Vanninen tänään siis henkilökohtainen ennätys on paukkunut 3 lajissa ja siinä 4. lajissa otteluennätys. Ja näin on Saaka Vanninen noussut taistelemaan Euroopan mestaruudessa. Mutta Erkki Noolin valmennuksessa on paljon tähän juoksuukin entisestään keskitytty. Ja sitä on hiottu ja se on tuottanut myös tulosta. On tehty paljon juostu, paljon hapottaviakin vetoja, tiukkoja reeniä siellä Vastamäen tai Ydinkeskustan hallissa tai jossain siellä maastossa. Ja nyt katsotaan, miten ne reenit ovat purreet. 4,2 sekuntia. Doktorin olisi Saaka voitettu. Ja Sofi Doktorilla on taatusti tuo huima kotiyleisön tuki. Nyt sinne hampaista on aika ahtaalle ja siinä nähdään, että Vanninen ottaa siitä rauhakseltaan, saa hyvän sijainnin ja Doktor lähtee siihen eteen ja Saakan pitää tuossa kyydissä nyt sitten pysyä. Se on homman nimi ja O'Connorinkin pitää katse olla tiukasti ja visusti. Hyvän paikan saa siitä Saaka heti saman tien. Saa siitä näköpiiriin suoraan siihen Doktorin selän ja tietää, että tuota minun pitää seurata, tuota oranssipaitaa. Ja siihen väliin ei saa tulla enempää kuin 4,2 sekuntia, kun ensimmäinen kierros on juottu. Ja mentiin ihan reippaasti Saakan osalta hieman päälle 31 sekunnin. Ja näin siitä, että tullaan tasaisesti ja erittäin hyvältä näyttää juuri tällä hetkellä Vannisen tuo asema tietysti Doktorin perässä ja myös tekeminen. Ja hän nelinkertainen nuorten arvokisavoittaja hakee aikuisten sarjassa ensimmäistä arvokisavoittoaan. Ja tiukkaa kamppailua siitä käydään juuri tällä hetkellä 800 metrin matkasta. On hetken kuluttua minuutti tai tuo 400 metriä taputeltu. Ja se mennään sinne 64,5 sekuntia ja oikein hyvältä näyttää tässä vaiheessa vielä Saakan juoksu. Edelleen siinä Doktorin perässä on tämä kaksikko ja O'Dowda on siellä jossain sitten tuolla kauempana tällä hetkellä. Lähtee sieltä kohentelemaan O'Connoriin nähden sijoitustaan, koska tietää myös hänkin tuo tilanteen. Ja Vanninen pitää tuon oranssiselän tuossa tarpeeksi lähellä koko ajan. Ja näin sitä kautta hallitsee tilannetta toistaiseksi 200 metriä enää matkaa. Ja lähtee ohittamaan tässä vaiheessa. Tietää, että hänellä on voimaa. Ja sieltä lähtee sitten Vannisen lopullinen niitti tälle ottelulle. Hänhän hakee myös aivan hurjaa tulosta tänään ja tulosparannusta on tullut. Suomen ennätystä hän on tekemässä ja jättää Doktorin taakseen. Ampaisee Ligarskan perään siihen ja juoksee erittäin komeasti matkalla Euroopan mestaruuteen moniottelussa. On hurjaa jälkeä tehnyt siis nuorissa jo. Ja nyt aikuisten puolella tämä tahti jatkuu. 3 kuukautta Erkki Noolin kanssa yhteistyötä on tehty. Ja sen hedelmää aletaan jo poimimaan ensimmäisissä arvokisoissa. Saaka Vanninen tulee sieltä hurjan juoksun tähän vielä viimeiseen lajiin. Ja täräyttää sieltä tuokin sekuntikello pois päältä. Hän on Euroopan mestari. Näytös tyyliin lopulta Saaka Vanninen. Ei voinut Sofi Doktor mitään. Tämä järjestys on heidän välillään ollut ennenkin. Ja Saaka Vanninen on Euroopan mestari. Hurja veto. Aikamoista näytöstä koko läpi päivän. Ja Vanninen on puhkunut hyvää tuulisuutta tuolla kilpailupaikalla. Hienoille coacheille, junnuvalmentajille, Matti Liimataiselle ja Jesse Jokiselle. Ja nyt on siirrytty sitten ammattiurheilussa siihen seuraavaan vaiheeseen, siihen ehdottomaan huippu-urheiluvaiheeseen, joka poikii tämmöisiä tuloksia yhdessä Erkki Noolin kanssa. Huikea esitys. Ja siinä vielä tuo tulostaulukko ja sehän kelpaa. 4922 pistettä. Aivan järisyttävän upeat pisteet Saaka Vanniselle tähän otteluun. Kate O'Connor on lopulta tuo pronssimitalisti tässä. Irlantilainen peittoaa siinä 30 pisteellä Jade O'Dowdan siellä taustalla. Toisissa peräkkäisissä Hallimaan Euroopan mestaruuskilpailuissa kultainen mitali. Edellisessä kilpailussa Reetta Hurske ja Vilma Murto voittivat kullan kumpainenkin ja näin tämä Suomen komea putki jatkuu.
otti komean 800 metrin juoksun päätteeksi itselleen Euroopan mestaruuden. Nelikertainen nuorten arvokisamitalisti on nyt myös arvokisa voittaja aikuisten sarjassa. Vajaa 2 viikkoa ja sitten Saga Vanninen nähdään myös tuolla MM-halleissa, eli yleisurheilussa on vielä hallikisat, maailmanmestaruuskilpailut Kiinassa 2 viikon kuluttua, ja ainakin Saga vakuutteli tuossa haastattelussa, että nyt latausta haetaan sitten sinne nopeasti tästä kultahuuman jälkeen. Kate O'Connor oli Tallinnassa mukana tuolla ottelussa, jossa Saga teki jo ensimmäisen kerran tällä hallikaudella Suomen ennätyksen. Tuli sieltä hyvällä itseluottamuksella tänne ja onnistui pronssikamppailussa vetämään pidemmän korren. Jade O'Dowda Iso-Britanniasta antoi hyvän vastuksen, mutta näin Kate O'Connorille uran ensimmäinen mitali, pronssinen Euroopan mestaruushallimitali. Silver medalist representing the Netherlands, Sophie Dokter. Sophie Dokter hopealle tämän päivän kilpailussa. Huima tulosparannus, ennätysparannus häneltä pituushypyssä. Laittoi pelin jännäksi, mutta sitten 800 metrin matkalla hän joutui jälleen kerran myöntämään Saga Vannisen paremmaksi. Oli pronssilla viime vuonna MM-halleissa Saganattaessa hopeaa ja useamman kerran myös nuorten sarjoissa arvokisoissa hän on ollut hopealla, kun keskellä pallilla on seissyt suomalainen Saga Vanninen. Gold medalist and Apeldoorn 2025 European Athletics Indoor Champion representing Finland, Saga Vanninen. Euroopan mestaruus. Suomen ennätyspisteellä 4922. Saga Vanninen upealla suorituksella. Hän on nyt aikuisten arvokisa kultamitalisti. Ja jatkaa tätä komeaa hallikautta siis vielä maailmanmestaruus Kekkereissä. Upea suoritus tänään ja 21 ikävuotta. Upea ura vielä edessä. Mitä kaikkea Saga Vanninen saavuttaakaan. Ladies and gentlemen, the national anthem of Finland. Saga Vanninen. Tuttu laulu soi hänelle, kuten mainittua, nuorten maailmanmestari, Euroopan mestari. Ja nyt sitten siellä todella kovassa, kuten hänen valmentaja Erkki Noll sanoi, tämä ottelu oli todella kovatasoinen, selvästi kovatasoisempi kuin ennakkoon odotettiin. 4922 Vannisen pisteet, Dokter 4826, O'Connor maan ennätyksellä 4781 pronssilla. Ehkä sellaiset pisteet.